Tervehdys. Tässä on video niille, jotka tarvitsee tällaisia Gore-Tex-housuja, mitkä on olkaimellista mallia, eli kalamiehet, teurastajat ja laskettelijat ja sen sellaiset. Eli tähän on brittiarmeijan DPM-kuosissa Gore-Texista valmistettu tällainen olkaimellinen malli, joka sanoo, että tämä on Sapo Lettes Petroleum Protective DPM Waterproof Moisture Vapor Permeable IRR. Eli aikamoinen tollanen sanalitania, mutta sehän tarkoittaa, että sehän on käsitelty nyt sitten polttoöljyä vastaan. Eli mun käsittääkseni tämä on vähän sellainen asu, mitä saattaisi varikolla miehet ajoneuvoja tankatessaan käytellä. En ole testannut, miten tämä käytännössä toimii tämä Petroleum Protection, mutta Gore-Tex-housunahan nämä menee aivan erinomaisesti. Nämä on pikkusen mun mielestä paremmat kuin nuo tavalliset brittiarmeijan DPM-iset Gore-Tex-housut. Perustellaan pikkusen. Eli meillähän on täällä lahkeessa vetoketjuavanteet. Ja niissä on ihan kunnolliset läpyskät, saa helposti nää jalkaa. Ja sittenhän meillä on vyötäröllä totta kai niin niissä normi Gore-Tex-housessakin tää kiristys. Mut sit meillä on kaksi taskua. Et toinen tasku on täällä, velkomikulkunen, ihan kiitettävän kokonen tasku tuossa oikealla. Ja sitten vasemmassa reidessähän meillä sitten on myös velkomikulkunen, ihan kiitettävän kokonen tasku. Et ei ainakaan näistä housuista taskutila lopu, että se on ihan hyvä. Sittenhän meillä on aika hyvät olkaimet, jotka tulee tähän eteen kiinni. Ja ihan mukavat, leveät, jämäkät olkaimet tonki. Ja täällähän on sitten ripustuskoukku. Nämä on IP:stä melko edullisia. Löytyy 25 puntaa ja sitten suunnilleen 40 puntaa. Vähän riippuu tietenkin kieltä ostaa ja mitä muita kultaa siihen tulee päälle. Mutta aika edulliset host verrattuna siihen, että lähtisit vaikka hankkimaan itselleen. No, siviilitavarina taas tällaista Gore-Texia. Tämähän on triplalaminaatti Gore-Texia ja kestävä armikammoa ja kaikki saumat on teipattu. Työnlaatu on viimeisen päälle hyvää. Ei ole hinnalla pilattu. Mä oon itse ajatellut näistä nyt, että jossakin vaiheessa, kun aikaa riittää ja motivaatiota, niin todennäköisesti liitän näihin sitten jonkunasteiset kumisaappaat tänne. Käy ompeluttamassa ne kumisaappaat tai vastaavat näihin kiinni, sitten vaan saumaa hyvin saumat, niin mullahan on tässä edulliset kahluhousut sitten, mitkä on tehty Gore-Texista. Tää nyt on mun alustava suunnitelma, mutta nää on mennyt talviretkeilyssä ja on viime syksynä mettäreissulla aika hyvin ihan retkeilytarkoituksessakin. Et jos tän tapaista housua tarvitsee, niin kyllä mä näitä suosittelen.